Nyt sitten Jussi ääneen. Jussi Olkinuora, taululla 3-0. Millainen peli tämä oli sieltä maskin sisältä katsottuna? Joo, tässä oli nyt oli meininkiä ja oli viihdyttävä peli varmasti. Ja, hyvä joukko oli vastassa, mutta me oltiin myös hyviä tänään. Suomi 5 maalia omi alkusarjassa. Koetko, että tässä jengissä on jotain vielä vähän ekstraa, että aika muuriltahan tuo puolustus kaikkinensa näyttää? Joo, siis me ollaan kyllä pelattu tosi hyvin ihan niin kuin hyökkäistä lähtien omassa päässä. Ja meillä on ollut paljon kiekkoa hallinnassa ja ollaan pelattu kurinalaisesti. Että katsotaan sitten turnauksen jälkeen oikein, että en lähde turhaan spekuloimaan vielä asiasta. Että tässä hirveästi halunnut itseäsi kehua, mutta siis 4-0 peli ja sun torjuntaprosentti tässä turnauksessa on yli 99. Onko sellainen kuitenkin tunne, että on jonkinlainen elämässä vire päällä? Niin, no joo, ei hyvä kysymys, että on siis kulkenut joo, mutta kyllähän tässä on ollut niin kuin vähän laidasta laitaa vastustajia pelejä, että on kyllä kulkenut joo ja on hyvä, että ei ole mennyt mitään helppoa, että siitä on vähän jatkaa. Siellä yleisö huusi sun nimeä ja ottelun paras pelaaja tänään. Tästä aika hyvällä mielellä varmasti puolivälierään vastaan tulee Slovakia. Joo, kyllä varmasti. Että nyt varmaan huilalla ja muuta. Ja siis totta kai yleisö on antanut meille lisävirtaa ja tänään oli tosi nättiä pelata kyllä niiden edessä. Että oli kyllä hirveä mökä tänään. Kiitos.